Nyt kuva. No niin, Adolf TV esittää tänään. Meillä on tänään aivan special show, eli Aerosmith kuukan perässä. Aivan upea Slovaria. Kuten näette, lavasteet on kohdillaan ja Helsinki siellä näkyy, kotikaupunkimme. Sydäntä särkevää Steven Tylerin laulua. Kyllä siinä itku on mennyt monen kertaan ja Lauri nauttii ja muuta. It's too much! Tää on hyvä nyt. Tää vois olla vaikka YouTube.